Se oli hieno suoritus. Ja jälleen hämäläiselle. Kyllä, se ei sitten taas ollut ehkä niin teknisesti hieno suoritus, mutta se oli niin sanottu tahtopiste sitten taas. Hän vähän pyytelikin anteeksi siinä. Se tunnusti, että ei ollut ihan kauniita mahdollista. Kyllä, juuri näin toki niin kuin miekkailussa, niin kun kuitenkin tämmöinen kontakti ei kuulu siihen, ja siinä oltiin ainakin lähellä ja ainakin aika paljon voimaa liikkeellä, niin se ei aina kumpaakaan sillä tavoin tyydytä, että halutaan. Ja jälleen Hilla Hämäläiselle piste. Ja Kok hyökkää, Hämäläinen saa teränkin ja lähtee välittömästi flash-ripostilla sitten liikkeelle. Ja saa sitä kautta sitten hankittua itselleen pisteitä ja johtaa tällä hetkellä tätä naisten finaalia 3 pisteellä, eli 7-4 lukemin. Eikä silti tyydy mitenkään puolustamaan. Ei, eikä kannatakaan. Varmasti se olisi tuhoon tuomittu hänelle, koska Kok on kuitenkin vaarallinen vastustaja. Hänellä on erittäin tasainen repertuari ja myös ihan vaarallinen hyökkäys. Lyhyemmän miekkailijan niin yleensä kannattaa aina pysyä aktiivisempana. Hienoinen pituusero näidenkin kahden miekkailijan välillä on, mutta ei varmasti mikään ratkaiseva. Ei, mutta juuri tässä oli pisteen, esimerkki siitä, että miten pituutta voi käyttää. Hän hieman siirtyy taaksepäin, kun Hämäläinen lähtee hyökkäämään ja kuittaa Hämäläisen käsivarresta sitten pisteen. Vielä vajaa minuutti tätä toista jaksoa jäljellä. Ja sitten Hilla Hämäläinen. Aivan häkellyttävä. Ottaa kerta kaikkiaan Kokin terän kiinni ja flash hyökkäys perilleen ennen kuin ja Kok on täysin tässä pisteessä. Olin sanomassa, että se oli ryntäys. Juuri eli näin. Se oli flash. Kyllä, se on flash. Flash ranskaksi. Ja ranska todellakin on siis miekkailukieli. Mutta me nyt tietenkin myös vähän suomeksi näitä termejä tässä käytämme. Kyllä, Suomessa on tietenkin syntyy tämmöinen lajislangi. Ja jälleen nämä riemukiljahdukset kertovat siitä, kuinka tosissaan tässä nyt taistellaan ja kuinka paljon Hilla Hämäläinenkin Suomen mestaruutta haluaa. Hän nappaa jälleen pisteen ja johtaa 4 pisteellä. Katariina Kokkia vastaan tässä finaalissa johtaa 9-5. Okay. Kun sitten nyt pyytää Katariina Kok jälleen ilmeisesti miekkansa tarkistamista. Joo, mutta ei, koska oli aivan varma, että osui. Ja tietysti tilanne oli semmoinen, että se oli mahdollista, mutta nyt tässä tilanteessa, jos hän on fiksuna, kyllä ehkä vaihtaisi aseen. Ainakin itse harkitsin sitä, mutta jos on epävarma, koska se jää kaihertamaan myöskin mieltä sitten, että toimiiko tämä ase, mikä minulla on kädessä. Mutta päätti nyt sitten jatkaa. Ja se testattiin kyllä, että sen pitäisi rekisteröidä kyllä osumat. Se on. Ja siinähän saakin sitten sen todisteen siitä, että kyllähän niitä kyllä osumia toimii. tulee, että miekka toimii. Ja huuto on sen mukainen. 6-9 on naisten finaali tässä vaiheessa, kun toista jaksoa on 25 sekuntia jäljellä. Kyllä, ja nyt on olla sitä intensiteettiä, mikä kuuluu SM-finaaliin. Ne on todella kovia tuuletuksia molemmilta. Ja tuntuu, että ensimmäisellä jaksolla jo nähtiin niin kuin selkeästi intensiteetiltään paras ottelu, niin tässä toisella jaksollahan tämä tahti on vaan tiivistynyt. Tämä on nyt on sitä niin miekkalua ja viihdyttävää miekkalua parhaimmillaan. Ja tupla pisto tietää sitä, että molemmille piste. Ja näin ollen Hilla Hämäläisen on 10-7 johto, kun toista jaksoa on muutama sekuntia näin jäljellä. Ja sitten pidetään vielä taukoa. Tämä ottelu ei ole todellakaan vielä ratkennut, vaan 3. jakso ilman muuta tarvitaan, kun 15 pistettä on se maksimi. Mutta tämä oli hieno toinen jakso. Tämä oli hieno. Me nähtiin monta erittäin hienoa pistettä. Ja tietysti niin kuin Hämäläinen tätä hienokselta dominoi, mutta sitten niin kuin aivan loppuvaiheessa niin Kok sitten palasi taas otteluun. Ja nyt kyllä kysymys vielä isommin, niin kuin alussa jo esitin, että pystyykö Hämäläinen pitämään tämän mielensä avoimena. Se on kyllä niin kuin voiton avaimet hänelle on annettu tässä näin. Hänellä on 3 pisteen johto ja se pitäisi tietenkin olla pidettävissä. Mutta mikä voisi olla Katariina Kokin ase tässä viimeisellä jaksolla? Kyllä hänen täytyy nyt nostaa aktiivisuutta. Että hän on kuitenkin pyrkinyt viisasti pelaamaan sitä omaa peliä, eli lähinnä imemään pois Hämäläisen hyökkäyksiä, mutta se ei ole nyt onnistunut. Hämäläinen on saanut hänen teränsä sidottua niin kovasti hyökkäyksensä aikana, että hän ei ole pystynyt pistämään vastaan niin kuin hän haluaisi. Ja nyt hänen on pakko rakentaa niitä omia hyökkäyksiä. Siellä äiti Leena Tarut kokantaa sitten ohjeita ja vielä viimeiset tsemppaukset. Kyllä, siellä varmaan tulee True-poden. Usko siihen. Tämähän on huikea päivä koko perheelle, sillä myös sitten Katariinan sisar Mikaela Kokin miekkailee ja hän oli täällä. Hän ei kuitenkaan edennyt tänne 4 parhaan joukkoon.
Kyllä, joo, he ovat niinku perhe ja kova sellainen vielä kaiken lisäksi. Varmasti Mikaelakin siellä vielä tulee, hän on kuitenkin Katariinaa nuorempi. Näin lähtee sitten viimeinen 3-minuuttisjakso naisten finaalista käyntiin ja vauhtia näyttää olevan heti alussa ja Hilla Hämäläinen heti nappaa jakson alussa itselleen pisteen, siirtyy 4 pisteen johtoon, johtaa jo 11-7. Se taisi olla tärkeä piste kuitenkin tämän jakson alkuun. Oli jo, se osoitti tietysti sen, että Hilla ei missään tapauksessa jää tähän varmistelemaan. Katariina Cox saa kuitenkin aihetta tuuletukseen ja kaventaa sitten jälleen tilanteen, mutta kyllähän toistaiseksi vielä etu on Hämäläisellä. On selvästi. Ja nyt Hämäläinen pystyy säännön mukaan sitomaan koki terää ja antamaan selkeä flessillä eli ryntäyksellä. Tässäkin oli yritys siitä, nyt se ei onnistunut tällä kertaa. Ja nyt Cox siirtyy heti askeleen eteenpäin, koska Kyllä. Hämäläinen poistuu alueelta. Ja nyt Hämäläinen on aika lähellä takarajaa, joka Kyllä. nähdään tässä kuvassa tällä. Eli se takaraja on aivan oli tuossa vasemman jalan takana. Mutta sitten pystyy kyllä sieltä takarajalta tulemaan nopeasti pois ja nappaamaan jopa pisteen, että se tilanne kuivui kyllä aika nopeasti kasa, se kokin mahdollisuus. Kyllä, ja selvästi niin oli valmis rakentamaan pidemmän pistettä, mutta Hämäläinen ei odotellut, vaan hoiti homman pois. 12-9 tällä hetkellä Hilla Hämäläisen johtoasema Katariina Cokia vastaan tässä naisten finaalissa, ja nyt se on jo 13-9 ja hän on 2 pisteen päässä Suomen mestaruudesta, kun 2,5 minuuttia on vielä otteluaikaa jäljellä. Ja sitä tuskin tässä tarvitaan kokonaan. Ei varmaankaan, eikä niinku Kokilla ole mitään järkeä, eikä syytä odottaa, että nyt hän on pakko hyökätä. Mikä taas puolestaan tarjoaa sitten Hämäläiselle jopa mahdollisuuksia. Kyllä, Tosin nyt tässä Kok otti kyllä itselleen pisteen, eikä antanut pistomahdollisuutta. Ja 13-10 on nyt sitten finaali. Tuossa pisteessä oli kysymys etäisyydestä. Hämäläinen lähti aivan liian kaukaa hyökkäämään, ja näin oli Koki ei ollut mahdollista ottaa vielä Koki terää kiinni, ja silloin Kok pystyi kuittaamaan sitten pituudellaan näitä vastapistoja. Hieno naisten finaali näissä SM-kisoissa, ja nämä tuuletukset kuuluvat Hilla Hämäläiselle, joka on pisteen päässä Suomen mestaruudesta. Hän siirtyi jo 14-10 johtoon tuolla äskeisellä osumallaan. Ja nyt katsotaan, toistuuko edellisessä ottelussa nähty se, että kun ollaan pisteen päässä, niin jäätyykö Hämäläinen? Jaa. Katariina Cokia ainakaan ole luovuttanut ei missään tapauksessa. Ja lähtee tosi hanakasti. Pakottaa Suomen mestaruuden itselleen. Tuplalla pystyy Hilla Hämäläinen ratkaisemaan tämän naisten finaalin ja on todella iloinen. Tiedä sitten, kun hän sanoi, että ei ole mitään paineita, kun yhden kerran Suomen mestaruuden voittanut. Nuo huudot kyllä kertovat siitä, että kyllä tämä silti taisi olla aika mahtava voitto. Kyllä, joo. Muutaman vuoden tauon jälkeen ottaa sitten jälleen Suomen mestaruus. Se tulee siis Hilla Hämäläiselle lukemin 15-12. Hän voittaa viime vuoden Suomen mestarin Katariina Cokin. Eli kokemus oli vielä kaiken. Kyllä, todellakin. Ilo on aivan ylimmillään. Ja varmasti tämäkin antaa hänelle lisää potkua siinä. Katariina Cox sen sijaan, hän ei kovin tyytyväinen tuohon hopeaan ole. Eikä hänellä ole mitään syytä, kyllä hänen olisi ollut totta kai oikeutus odottaa toistavansa mestaruus, mutta tällä kertaa näin. Hämäläinen sen sijaan voi täysin avoimesti nauttia tästä Suomen mestaruudesta. Ja kun on puhuttu siitä niin, sano vaan. Kuvissa valmentaja Peter Neelis, joka itse asiassa on molempia valmentaja, mutta totta kai käy onnittelemassa voittaja. Ei siinä ole kysymys puolueellisuudesta, vaan siitä, että hän on tyytyväinen, että toinen voitti. Niin ja Kok painui niin nopeasti pois täältä kilpailualueelta ja pukuhuoneesta, että ei siinä pukuhuoneesta ei olisi varmaan ehtinytkään. Niin on puhuttu siitä, että tämä on herrasmies laji, niin kyllähän me olemme nähneetkin täällä muun muassa kuitenkin tunteenpurkauksia. Ja nyt selvästi Katariina Cox ainakin varmaan yritti välttää sen, ettei hän rupea tässä kisa-alueella näyttämään niitä tunteita, vaan menee sitten pukuhuoneeseen ehkä purkamaan sitä pettymystään. Kyllä, kun hän näki että hän oli pettynyt, mutta niin kuin parhaan miekkailu-urheilutradition mukaisesti nimenomaan hillitsi tunteensa ja siirtyy sitten muualle purkamaan pettymystä.